You close your eyes and hope that nothing gets through. These walls are high, guarded by a statue, and you've been blind. Morjesta vaan kaikki, täällä on Kouvonen. Mä oon... Joo, te kuulitte just äskeisen. Noniin. Me ollaan tänään servussa menossa Hunger Gamesiin. Me ollaan tällä hetkellä jonossa, joten nähdään pelissä. Morjesta vaan kaikki, me päästiin nyt peliin ja peli alkaa heti, joten... aloitellaan. Noniin. Mä otan yhden chestin tästä. Ota vaan, mä lähden. Tuu sit tänne aukiolle. Joo, mä sain hyvät tavaraa. Mä seuraan. Seuraat sä sitä yhtä? Mä tiedän, joku seuraa mua. Mulla on sit tää miakka joten... What the? Tämähän on ihan... Tuu tänne, missä mä oon. Mä tapataan yhden, jos... No en mä viitti nyt juosta se perään. Mitä löytyi? No omenoit. Ainakin kummallakin on miakka nyt, joten Miksi kohan toi menee tonne ylös? Mennään kattoo mitä siellä on. Totta, mennään vaan. Niinpä. Tapetaan se nyt. Tuolla on tommonen pieni talo, mennään. Tapetaan se. Oi voi. Se jätkä on vähän kusessa. Se tuli leikkii. Ison mörrän kaa. Pitää kamoja. Kaksi jätkää seurasta. No olipa hauska. Älä. Tänään vähän outo päivä. Minä sit putoaa. Hei, toi on kuumailmapallo. Kukka. Mä tuun täältä nyt. Jap, mä tapoin sen, vai tapoit sä? There are 5. Milos, oots Milos? Mä oon merellä. Eikä sä tapoit sen. Mitäs täältä löytyy? Tossa on possu. Mitä vittu, missä mä oon? Miten sä pääsit sinne tossa. Jaa. Noniin. Jaa. Kävit sä siellä talossa sisään ja... Se on kuuma ilmapallo edelleen. Aiku mikä tää on? Pick wisely. Täällä. Tuuppa katso tänne. Täällä on joku... Oh fuck. Hei, trapdoor oli tossa. Tuu tänne yhdelle ovelle. Tuu tänne. No, Pick wisely. Tämä... Not jeb. I love Minecraft. And I love... missä sä oot? Täällä, tänne, tule. Tuu tänne. Me ei päästä enää ikinä ulos, joten... Noniin, tässä on kysymys. Tässä on kysymys. Tässä on kysymys, noniin. Lue toi kysymys ja valitse. Mä menen joko kästiin. Fuck. Tää ei jotain olla oikein. Mitäs sä löysit? Mitäs sit tehdään? Mitäs pääset ylös? En mä tiedä. Mitä tässä? No niin, vitsi oikeesti. Pilasit tämänkin pelin. Voi... Hei, tuu tänne! No niin, me ei kuitenkaan päästä enää pois täältä. Joo. Kiva tietää. Tää oli täydellinen loppu vielä. Menee täällä. Mä laitan videon heti takas käyntiin, kun jotain tapahtuu, joten nähdään kohta. Toi äskeinen me vähän mokattiin. No mut tässä tulee uusi peli, noniin. Aloitetaan. Mitä? Juokstaan vaan pois, siellä on Enderman jossain. Joo, no... Lähetään vaan. Ota se chesti siitä. Kultaisia omenoita, tää tuu. on hyvä. Jatketaan, tuu. Mennään. Mä muistan tän mapin, mä olin viimeksi tässä, joten mennään vaan tonne suoraan tonne korkealle kukkulalle. Siinä on yksi chest. Joo, näköjään.
Ota se siitä. Ootko saanut... Seuraavaksi kukaan. Ei. Ootko saanut mitä aseita? Ruokaa ihan hemmetistä. Okei. Mä sanoisin, kun mä tarvii jotain. Mut mennään nyt tänne ylös. Sitten mennään, kun on hyvät kamat, niin tonne noin vaan. Russitaan kaikki vaan ja tapetaan. Ryssit. Missä sä oot ees? Sä oot tossa, kun on väripallo. Missä sä oot? Tässä on vieressä. Sä et osaa hyppiä. No, No en osaakaan. Mä en oo mikään hyppiä poik. Hyppiä poik. Mitä täällä niinku on? Tuolla on toi, nähdään. Niin, Tuolla me hakee se sieltä punastorissa. Mä menen hakee täältä kukkulan päältä se yhden. Täällä ei paljon noita chestejä ollut, jos mä muistan oikein. Noniin, tässä on yksi. Mä sain kummallekin Iron Swordit. Hyvä poika. Ja sit mä sain itselleni armorit. Täällä oli jossain vielä yksi. Jossain oli mun mielestä yksi. Missä sä oot sä siellä punaisen tornin vielä? Jep. No mä tuun sinne ja... Tai jonkun mieka. Jaa. Vitsi, miten korkealla. Tuu hakee tää Iron Miekka. No en mä tee sille enää mitään. Ai jaa. No mä pidän sen mukaan, ettei kukaan saa. Tuu tänne. There we go. Mennään etsii lisää chestejä. Mun mielestä täällä oli jossain vielä. Venaa. Vittu mä oon huono pomppiin näin. Täällä oli jos tossa. Noniin. Hyvä. Anna mulle ruokaa, muuten mä kuolen. Oliks toi jätkä? On! Antaa sen sille ole kamoja. Mitä? Sille ole kamoja. Näköjään. Annetaan sen mennä. Mennään sinne spawnille varmaan etsiä lisää tavaraa. Tai etitään täältä vaan. Jos tulee chesti vastaan. Mä seuraan sua nyt. Olisiko tuolla jotain? Näissä puissa tai jossain? Mä menen sinne spawnille. Ääni on lähtenyt kokonaan. Ei se haittaa. Se on ihan normaalia. Ui hei. Putos. Venä Onko se vaan kuollut? En. Mä asut takana aivan huoli. Toi jungle is in the jungle. We have Pindi. Hei siellä on yksi näköjään joo. Tossa on yksi. Yes. Me ei hakee tuon tuolta edestä. Sun ääni muuttuu, kun sanoit, me hakee tuon tuolta. Hei täällä on tuu hakee täältä armori itsellesi. Ai jaa. Mulla ei ollut kai bootseja. Hei, tuolla on jätkä. Missä? Älä mene yksin. Missä sä oot? Mä hyökkäsin selästä. Vittu. Tietäis missä sä oot, niin mä voisin auttaa. Mä lähdin jo kauas. Mä juoksen sinne sun luo. Oot siellä? Se lähtee pakoon. Mä oon nyt täällä aavikolla niinku. Siitä. Etkä oo. No siitä kohdasta missä sä löysit sen chestin, niin siitä vaan suoraan eteenpäin on se aavikko, niin mä oon siellä. No, ehkä mä seurasin sua. Mitkä kamat sulla oli? Mulla oli toi nahka-armorit ja kultainen kypärä. En mä sit seurannut sua. Okei. Mä oon aloituspaikalla. No mä tuun sinne ja mä tiedän missä on. What the hell is that? Mitä? Mini-hevonen, lol.
Topas. Täällä on vähän porukkaa täällä alkupaikassa. No, älä kuole, mä tuun. Mä ainakin luulen, että tulevan, niin mä en tiedä, missä mä oon. No, mä ainakin luulen. No. Ai. Penna. Sitä ei ikinä tiedä, koska tulee. Siis oliks tässä kaikki peli? Älä kuole. Silloin on kehitetty miekka. Missä oot? Oot sä alkupaikassa? No mä en tiedä, missä mä oon. Voi juma sun kanssa. No mutta älä kuole please oikeesti, älä kuole please. Se seuraa mua kehitetyllä miekalla. Nähdään. Mä menen sinne vuorille, mistä tästä sama reitti, mistä lähdettiin. No mut mikä miekki sulla oli kehitetty? Hei, mä oon nyt siellä alkupaikas. Hei. Tuu sinne alkupaikkaan. Tehdään sille, että piiritetään ne. Mä tuun toiselta puolelta, tuu se toiselta puolelta. Sillä on kehitetty miekka. Niin, mitä väliä sillä on, koska meitä on 2 kummallakin Iron Miekat. No itkin on 2. Ja mitä hittoa hakkaksen mua? Mä reippaan se selästä sitten. Venaa nytten! Jos kuolet, mä en enää ikin pelaa sun. Missä sä oot? Kuolit sä? Ei, mä tapan ne kummatkin! ne hakkas jotain vitun vesimelonia. Tuu tänne spawnina. No hitto ku... Ne hakkas jotain vitun vesimelonia. No. Kun mä oon nyt jumissa. Mä en tiedä miksi mä hyppäsin paniikista tänne alas. Mä menen luuttaan noin. Ei tästä tuu mitään. Miksi näiden päällä pitää olla tommonen lumikerros? Mä sain sen kehitetyn miakan. Yeah. No niin, me ollaan ainoat enää tässä. Niin varmaan ollaankin. Odotetaan siihen, että tulee se, että niinku pakkotaistelu. Mä en luota suun, mä en vittu niin luota suun. Odotetaan siihen, että tulee oikeesti pakkotaistelu. Chillataan tää sen aikaa. Tapetaan vaikka eläimiä. Saiks mä kultaisia omenoita mitä? En. Okei. Hetkinen. Megi. No? Mä en oo varma, ollaanko me vikkoja. Noniin, nyt antaa tulla. Mua pelottaa. Missä oot? Tuut jostain selästä? En. Sano missä oot, näyttäydy. Mä näen sut. Mä en näe sua. Mä näen sut. Mä lähden menee. Lähe. Jos tuut jostain selästä. Mä näen sut. Tiedät, sä tuut jostain selästä. Mä näen sut. No. Tosta. Hei, mikä vittu hyi helvetti, mä säikäisin skeleton. Joo, vittu, varmaan täällä on vittu skeletoneja, oikeesti. Missä sä oot? En mä tiedä. No tuu tänne keskelle, niin tapellaan, no. No, kohta meidät pakotetaan sinne keskelle, niin tapetaan. Kun me ollaan 8. No niin. Kohta tulee se, että me teleportataan sinne keskelle ja sitten tulee kunnon taistelu. Sharpness 1. I think it's good enough. Venä. Ui vittu. Me mennään se tippu tonne vitun rysäseen. Tuu. Noni. Älä juokse pakoon. Ui vittu, sä sait mun hitin.
Yes! No niin. Yes! No niin, mennään tänne palkintopallille. Tuus tänne palkintopallille. Tule tänne. No niin. Se on kuulkaas semmonen juttu, että mun kaveri voitti tänään. Ja sano jotain. Sano. No moi, pojat. Joo, elikkäs... Sois kuule moikka moi. No niin, sano moikka moi. Moi moi.